kuvaa itseänsä sillä äänellä ihan sen takia, että ne ei vielä luota, että pelkkä katsojaliike riittää. Mutta sitten se jää itsekin pois. Et ennemminkin puutu siihen paikkaan, eli opeta sitä olemaan oikeassa kohdassa. No, just noin oikein. Ja anna sen mennä niin, että sä oot ennemminkin sen takajalan ja hännän kohdalla, kun tota lava, pään, koska silloin se pysyy helpommin siellä. Ai, kiitos. Hienosti, just noin. No niin, nyt voi ykkönen tulla. Tammonen kävi jo